Eli näin se tapahtuu. Valitaan valikosta sisäilmasto, lisäasetukset, pistesiirto. Mä nyt laitoin tämmöiset arvot itselleni, -2 ja +1. No, vakiona oli 0 molemmissa. Ja tämä ainakin auttoi meidän taloon. Meillä on 50-luvun rintamamiestalo. Ja ongelmana oli tosiaan se, että kun pakkanen lauhtuu esimerkiksi -10 0 tai +1, niin laitteisto lopetti lämpöisen veden antamisen patteriverkostoon ja meillä sisälämpötila putosi huomattavasti ja se kesti sitten taas muutaman päivän, että se lähti sitten nousemaan. Niin näillä asetuksilla jarrutetaan kyseistä lämpötilan vaihtamista ja täältä löytyy myöskin sitten ohje tähän ja tämän mukaan mä sen laitoin ja toi vinkki mikä täällä oli niin osui kerralla kohdalleen, että suosittelen kokeileen, jos tämmöinen kyseinen ongelma on talon lämmittämisessä. Ja tuolta sitten päästään takaisin lähtötilanteeseen.